Kuten videossa näette, minä kävelen Toijoajan koulun takaa. En tiedä puretaanko vai korjataanko vai en tiedä sitten mitä ne tekevät ne miehet, ketkä siellä on tekemässä. Ja ajattelin tätä takaa kiertää ja näyttää teille. Tää on niin hieno paikka, että ajattelin tästä vähän nyt meidän tuohon pysähtyä ja kertomaan, että mitä tässä sitten kerronkin. Tää on niin hieno tää koulu ja mä tykkään kierrellä täältä takaa ja näyttää teille, mitä tässä videolla tapahtuu. Ja näette kun minä vaan kuvaan tätä videota. Tällainen video tällä kertaa nyt sitten tuli kesäloman kunniaksi.